I'm an albatross. Haluatko sulla mun tyttöystävä? Eikö se ole varattu? Ai niin joo, mähän on varattu. No kun siinä on vaan niin kaunis. Eiku, mikä nyt sen nimi nyt olikaan? Sori, tää on vähän noloa, mut mikä oli sun nimi? Eikö sä muista mun nimeä? En. Se on Jasmine. Muistatko sä sun tyttöystävän nimeä? No totta kai, se on Stacy. Ei oo. Se on Jane. Oh my god. Mä ajattelin aiemmin äsken. Ei aiemmin. Mä oon vähän outo. Mä ajattelin just äsken, että Jasmine on Jane. Jasmine. Sam! Mitä sä tää teet ton tyypin kanssa? Me vaan puhuttiin. Ja se luuli, että mä oon Jane. Mä oon Jane, hän on tyhmä. Eikö se oo sun poikaystävä? Mitä tytöt saa tehdä niitten poikaystävän näin tyhmä? Eikö sä itekään teko? Ja niin kun sä oot vapaa. Ihan sama. Hei, älä tottu. Toi sattuu ja vitusti. Oh my god, sä sanoit ruman sanan. Ihan sama. Mä jätän sut. Hei Tom, hei, oota! Me voidaan vielä puhua tästä. Ette tästä voi.